You better. Sure. Deal. Hello? Get somebody out here. What's going on now, sir? That son of a bitch is about 6'9", I don't know. He's right. Is he in your yard, sir? Yeah, God, he's big. Okay, what's he doing in your yard? He's looking at me. Siis tämä päivä innosti todellakin, että siis ollaan kehitytty ihan tosi paljon ja olen kyllä ylpeä meistä jokaisesta, että ollaan kyllä oikealla tiellä tässä hommassa. Teidän joukkue täällä Mikkelissä näytti oikeastaan vähän erilaiselta kuin mä odotin. Te olitte erittäin paljon urheilullisempia ja teillä oli aika tasakokoinen porukka, mutta olettaisin, että varmaan tällä niin kuin pitkällä historialla, mitä tässäkin kaupungissa on ja osaamisella, niin teistä saadaan kyllä koulittua ihan tosi pätevä mimmifutisjoukkue. Näillä on jo pelitaustaa enemmän tästä, ne osaa ottaa sen, että ne ei enää aristele siinä tilanteessa. Ja mitä mullekin tuolla monet just tuli näistä Roostersi-pelaajista sanomaan, oli vaan tuut vaan läpi ja yrität oikeasti, että älä yhtään jää siinä enää jarruttamaan siinä tilanteessa. Parasta ehkä jenkkifutiksessa on se, että tämä on samaan aikaan sekä hirveän fyysinen että myös taktinen laji. Ja täällä on paikka kaikenlaisille eri kokoisille, eri ikäisille ja erilaisia ominaisuuksia omaaville urheilijoille. Jos ajatellaan, että mitä amerikkalainen jalkapallo fyysisesti vaatii, niin on tietenkin räjähtävyys ja voima ja nopeus. Ja nämä on sellaisia ominaisuuksia, mitkä ei ole aina kauhean helppo yhdistää. Eli tämä vaatii sen pelitreenaamisen, joukkuetreenaamisen lisäksi myös aika paljon yksilötreenaamista ja omaa panostusta. Fiilikset on hyvä, erittäin hyvä. Ollaan menty asioissa eteenpäin, toki paljon tehtävää on. Yleisellä tasolla lähdetään katsomaan leideille pelipaikka, kuka mitäkin tekee. Silloin jää semmoinen häreily pois, jokainen tietää oman peliroolinsa. Se on se, mihin me lähdetään nyt panostamaan. Toivon mukaan pian päästään käymään Helsingissä. Kuukauden parin päästä, niin ollaan taas tuplasti parempia, mitä tänään oltiin, jos kehityskäyrä on sama, mitä nyt koko syksy. Mä luulen, että me nähdään kentällä ensi kesänä ja silloin me tullaan vielä kovempaa päin.